No niin, Tommi Vesala, Honka ottelu huomenna edessä. Mites ottelu ruuhkassa, miltä, mitkä tunnelmat? No ihan lepposat tunnelmat. Tässä näin. Koitetaan palautua edellisestä koitoksesta ja huomenna taas uutta putkea. Aivan, torstaina oli tiukka europelin vääntö, mutta mites huominen Honka, miten se kaatuu? No huominen Honka kaatuu sillä, millä joukko nyt yleensä kaatuu. Tehdään yksi maali enemmän, mitä vastustaa. Se pitäisi riittää. Oikein. Näin otteluruuhkasta tietenkin se palautuminen ja valmistautuminen on tärkeää, niin miten Tommi Vesala valmistautuu otteluun? No mun mielestä tässä on aika hyvä tapa valmistautua otteluun. Koittaa vaan ladata akkuja niin paljon kuin mahdollista ja ottaa rennosti. Joo, rennosti riippumatossa. Kyllä, kyllä. Tähän vielä kirja kouraan, niin siinä se kesäilta hyvin menee. Aivan. On kuultu myös, että olisitte lähdössä elokuviin, että onko tämä hyvä tapa hakea niin kuin jonkinnäköistä aggressiivista fiilistä, että sit ollaan terävänä kentällä. Niin, mä tiedän aggressiivista fiilistä ja sitten ajatukset täysin muualle, että käydään vähän katsoa, jos se lepakkomies sieltä nousisi ylös. No niin, loistavaa, kiitoksia. Eläpä mitään, huomenna sitten. Mypa Honka sunnuntaina Saviniemessä kello 18.30.